No niin. No niin, olemme Päijänteen mestaruuskilpailussa tässä, mikä tää on, 7. vuosista vai 7. Vuonna 2005 meillä on tässä miehistönä huippua kerättynä ympäri Keski-Suomea. Ja se näkee jo tuloksestakin, että muut ei erotu taivaan rannassa juuri ja juuri. Voimme nähdä Viikarilla, missä on seuraavat. Katsopas meitä eteenpäin, mitä tapahtuu, Ilari. Siellä on mennyt yksi vene, jota me ei mennyt tähän kölivenesarjaan oikein lukea, mutta kuitenkin. Tuulta on ollut 4 metriä ja 5 metriä sekunnissa. Käytetty sitä meidän 124% purjetta ja siinä, että olisi voinut tässä ollut panna se iso spinakkirympä säästämisen päivitpuuden yllä. Se price. Olemme menossa kohti Ilolan kartanoa. Vauhtia, näytäpäs vauhtia sitä kompassista. Vauhtia on vajaa 8. Yksi noin lähellä. Tätä voi mennä tätä saarta. Mä käyn kattoo.